erityinen asia, mitä siinä Seinäjoella olemisessa oli, oli tällainen ehkä ei välttämättä tunne voittamattomuudesta, mutta siitä kaikkivoipaisuudesta, että me kyetään siihen, mihin muut ei ole kyennyt. Vergelle Seinäjoki oli todella oivallinen ympäristö aloittaa yritystoimintaa. Täällä sallitaan ja suorastaan toivotaan, että yritys pääsee hyvään kasvuun. Meille tämä oli todella hieno paikka startata globaalia yritystä. Ja yrityksen koosta riippumatta mä kyllä näen, että täällä on todella hyvä yrittää.